Vielä on sitten tämä perhonheittohomma. Kiellä on Ollihan se tiellä on. Morjesta. Yrittelemässä heti uomutuimman vehkeen. No mä ajattelin, että jos sais tuosta ensimmäisen vonkaleen. Eilen mä heittelin tässä perhoa ja sit mä ajattelin, että nyt nappas. Niin hei, vähän aikaa se potki vastaan ja löi laukulla. Heitellä ihan kuka vaan. Hei, tuuppa heittää perhoa. Tuu heittää perhoa. Täältä tulee nyt malliesimerkki naapuriosastolta Kajakki Kauppias. Niin, ootko aikaisemmin heittänyt perhoa? Et ikinä vai? 12 vuotta aikaa. 12 vuotta sitten kerran? Kahdesta. Kaksi kertaa? Ensimmäisen ja viimeisen? Joo. Otetaan nyt kolmas kerran, eli seuraava. Eli siima sorme alle, hartiat rennoiksi, älä jännitä. Ja kuvittele, että tämä perhovapaa lyijykynä, eli oikein keveästi kiinni. Ensimmäinen vaihe on se, että me nostetaan se ylös ja tehdään tähän sivulle joulupukin reijalas ja sit näpäytetään se siima lentää. Ja nyt sä teet sen itse vielä kerran. Eli siima ylös, joulupukin reijalas ja tauko ja täältä näpäytys, niin siima lentää. Nyt sun vuoro. Loistavaa! Ai. Näin se menee! Kolmas kerta 12 vuoden tauon jälkeen ja hienosti se menee. Mun on pakko antaa sulle nyt perhoheittäjän sertifikaatti. Ole kiitos, hyvä, saatu kiitos. Virallisesti perhoheittäjä ja mukavaa messupäivää. Kiitos, sitä sama. Mut kukaan ei... Mä ihmettelin, että mihin se Olli on, niin sä oot täällä kajakki ajelulla. Mä ajattelin pikkasen lähteä, tossa on nuo Ruohosaaret eessä, niin tästä kun kääntää vasemmalle, se kääntää heti vasemmalle. Ja oli häijy äsken, kun hylje hyppäs kyytiin, niin mä sanoin, että ei tähän veneeseen. Ei tähän veneeseen kyllä lähetä. Ja tää on kyllä mukava peli. Ei tässä kyllä maisema nyt vaihu. Ja siinä oli spin to flassi uintia ja kerropas minkä takia se flassi on niin tehokas, että se spin to flassi valittiin 2015 vuonna Euroopan parhaaksi uutuustuotteeksi. Ideana tällä viehellä oli jäljitellä ahvenen, kuhan, hauen, taimenen luontaista ravintoa, eli pientä kalaa. Mm. Ja flassi on englannin kielestä suomennettu välähdys, tarkoittaa, että kun pakeneva pikkukala lähtee taimenelta karkuun, se kylki välähtää. Ja otetaan tähän Suomen kovin meritaimen mies, Jarno. Onko se, kun pikkukalan kylki välähtää, niin se on myrkkyä kalalle? Se on kyllä. Ja tämä on just se, mitä Jarnokin meritaimen uistimissa kylki välähtää, niin silloin on kala kiinni. Eli siinä sulla on nyt vekkuli? Kyllä, siinä on vekkuli meritaimen kevennetty ja siinä on kahta kokoa. Siinä on 130 millistä, 150 millistä. Kokonaan käsin valmistettua suomalaista puhdasta käsityötä. Joo. Ja se on niin kuin tällä hetkellä Suomen ykkösvie. Joo. Se on semmonen... Sanotaanko näin, että varsinkin niin kuin tällä kevää, no nyt voidaan sanoa jo loppukesää rupeaa olemaan, tai loppukevättä, niin tämmöinen isokokoinen viehe, niin se on niin kuin äärimmäisen kova meritaimenelle. Joo. Se tykkää silloin, kova tankkausvaihe päällä, niin kala syö iso viehettä. Kyllä. Ja vekkulimiehetä löytyy tosiaan tällä messulta tai sitten Valajärven kartanon verkkokaupassa. Kyllä löytyy. Joo. Joo. Ja täällä Valajärven kartanolla on aina... Niillä on verkkokaupassa hyvä värivalikoima ja messulla aina mukana. Joo.